Jes, kiva nähdä kaikkea. Halleluja. Eiks Herra on hyvä? Herra on niin hyvä. Tosi kiva nähdä täällä talo täynnä porukkaa, jotka rakastaa Jeesusta. Halleluja. Eiks oo kivaa päästä ylistää? Mulla aina tiedä se ennen ylistystä, mulla nousee semmonen, tiedä se mun, ja tiedä se mun hengessä nousee semmonen, yes, nyt päästään, halleluja, niin mä haluan rohkaista sua, oo vapaa, tänään, oo vapaa, ihan miten vaan, ihan millä tavalla vaan, ihan millä lailla vaan haluat ylistää, niin anna mennä. Tuolla on lippuja, voi seistä, voi istua, voi maata, voi tanssia, voi pomppia, voi ilakoida, voi itkeä, ihan miten vaan. Mutta halleluja, ylistetään tänään Herraa. Ylistetään häntä, joka on kaiken ylistyksen arvoinen. Halleluja, häntä, joka on niin ylistyksen arvoinen. Oi Jeesus, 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 Jeesus. Sä oot kaiken ylistyksen, kaiken palvonnan arvoinen. Me tultiin tänne sun takia. Sun takia me eletään ja hengitetään. Sulle me lauletaan, sua me ylistetään. Sä, joka olet arvoinen, sä olet elämän alkuunpanija, Herra. Halleluja. Alku ja loppu, ensimmäinen ja viimeinen. Uskon alkaja ja täyttäjä. Meidän parantaja, meidän pelastaja, suuri Herra, kiitos Herra, halleluja, kiitos Herra. Tulevaisuuteen, hänen kädessään, kolmiyhteinen Jumala. Hän tekee ihmeellistä työtä meidän keskellämme. Hän tekee ihmeellistä työtä meidän kehossamme. Hän tekee ihmeellistä työtä meidän kaupungissamme. Hän tekee ihmeellistä työtä meidän perheessämme. Hän tekee ihmeitä ja merkkejä meidän keskuudessamme. Ei 2000 vuotta sitten, ei viime viikolla, ei ensi kuussa, vaan tänään, tässä ja nyt. Hän on sama, eilen, tänään ja iankaikkisesti. Rauhan ruhtinas, Herra pelastaja, suuri kuningas. Halleluja. Sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Halleluja. Kiitos Jeesus. Suuri. Olet suuri. Olet korkein. Olet korkein. Kaikki mahtaa. Sinun on. Ylös noussut. Ylös noussut. Kuninkaamme. Kuninkaamme. Sinä voitit.
Hänen suuren rakkautensa tähän. Otetaan vastaan kaikki, mitä hänellä on tarjota. Koska me tarvitaan joka tippa. Yksikään pisara armoa ei tipu meidän ohi. Koska me tarvitaan joka pisara. Kaikki, mitä hänellä on annettavaa. Me otetaan se, me omistetaan se. Uskossa vastaanotetaan ja kiitetään se. Halleluja! Shadow.
Adonai keskellämme on. Vielä. Päästetään lisää seiderkroitseja irti. Niin, tää on vaarallista. Mä en tiedä, mitä tapahtuu. Mä en voi ottaa vastuuta tästä. Mä oon sentään vaan pastori. Mut mä huomaan, että nämä kaverit on semmosia, että niitä ei pidellä. Ja itse asiassa, siksi te ootte täällä, koska me halutaan sitä, mitä te kannatte. Mä halutaan jotain aitoa. Mä otan jotain, mikä palaa roihuten. Toivottavasti sä oot samaa mieltä mun kanssa, että ihan tarpeeksi me on nähty feikkiä. Ihan tarpeeksi me on nähty uskonnollisuutta. Ihan tarpeeksi me on nähty sitä, että me yritetään omin voimin. Ja sitten me huomataan, että me kuitenkaan pystytä. Vapauteen Kristus meidät vapautti. Tänään hän on täällä sua muistuttamassa siitä, mistä todella on kyse. Että hän voisi palauttaa sut takaisin siihen rakkauteen. Hänen läsnäolonsa. Mä tarviin sitä. Mä en oo sen parempi kuin muut. Halleluja. Mulle tuli mieleen semmoinen, kun apostolien teossa oikeasti oltiin koolla yhdessä. Ihan aidosti tavallisesti kokoonnuttiin ja ylistettiin ja rukoiltiin yhteiseen rukoukseen ja yhteyteen. Tavalliset miehet ja naiset. Niin mun mielestä tämmöisessä ylistyshetkessä tulee sellainen olo, että me jatketaan sitä samaa. Samalla tavalla me ollaan nyt täällä koolla, ihan tässä tavallisessa kerrostalossa Turussa. Uskovat kokoontuu ja kohtaa Jeesuksen ylistyksessä ja rukouksessa. Aidosti, aitoina ja omana itsenään. Sisarina ja veljinä. Me jatketaan niitä apostolien tekojen, se mistä ne jatkoi Jeesuksen työtä, niin me jatketaan sitä samaa.
Eikö niin? Joo. Mutta ihana olla täällä ja nähdä ja tavata teitä kaikkia. Mä tiedän, että moni katsoo meidän telkkariohjelmia ja me rukoillaan teidän puolesta jatkuvasti, niin te olette tosi läheisiä meille. Vaikka me tullaankin häiriköimään teitä sinne teidän olkkariin joka viikko. Mutta kiitos, kun te olette tullut. Ja onko täällä joku, joka ei tunne meitä? Tai tiedä, ketä me ollaan? Joo. No, me ollaan kuitenkin Jan ja Joy Cedarcroft ja me johdetaan kristillistä koulua ja päiväkotia tuolla Helsingissä. Ollaan tehty sitä jo yli 25 vuotta. Ja se on ollut suuri etuoikeus nyt sen jälkeen, mitä Vantaalla tapahtui tällä viikolla, niin sitä tärkeämmältä se työ lasten ja nuorten kanssa tuntuu. Kaikki, jotka jollain tavalla tekee lasten ja nuorten kanssa työtä, niin on ihan avainasemassa. Ja tekee tosi, tosi tärkeää työtä. Ja me ollaan tosiaan, me tultiin tänne jo aamupäivällä tai kello 12. Ja me ollaan oltu täällä johtoryhmän kanssa tai johtajien kanssa yhdessä ja juteltu jo useamman tunnin tänään. Ja meillä on ollut tosi ihana yhteys. Ja se on arvokasta saada ihan ne, jotka on vastuuhenkilöinä, jutella keskenään ja tukea toisiaan ja rukoilla toisten puolesta. Ja se, mistä me ollaan tänään puhuttu, on rakkaus. Tiesittekö te, että Jumala on rakkaus? Hän ei vaan tunne rakkauden tunteita, vaan hän on itse rakkaus. Ja me oltiin sellaisessa ihanassa, oikeastaan sellaisessa sovituskokouksessa kiiras torstaina, kolmen seurakunnan yhteisessä kokouksessa. Ja siellä tehtiin niin kuin parannusta, pyydettiin toisilta anteeksi sellaisia asioita, joilla ollaan loukattu toisiaan ja otettiin ehtoollista ja tehtiin niin kuin sovinto. Ja se oli todella koskettavaa. Kiiras torstaina, ehtoollisen äärellä. Ja silloin yhden seurakunnan pastori sanoi näin, että rakkaus, Jumala on rakkaus. Ihmisissä, meissä ihmisissä, tai siis että rakkaus ei lähde ihmisestä. Rakkaus ei lähde ihmisestä. Koska Jumala on rakkaus. Eli kaikki rakkaus, mikä täällä maan päällä on, sen alkuperä on Jumalasta. Se on lohduttavaa, että rakkaus ei ole sellainen, mitä me voidaan puristaa. Mutta me saadaan tankata sitä. Me saadaan täyttyä sillä. Ja Jan aikoo tänään puhua meille rakkaudesta. Joo. Ja mä voisin kertoa vielä ennen kuin mä lopetan sun puheen häiritsemistä. Vähän kuulumisia meidän päiväkodista. Kun tästä rakkaudesta ollaan puhuttu, niin me käytetään sellaista rakkauden pedagogiikkaa, jota me ollaan vuosikymmenten ajan jo yhdessä meidän työntekijöiden kanssa kehitetty. Ja sitä me käytetään ihan semmoisena työmuotona päiväkodissa ja koulussa. Eli me yritetään yhdessä harjoitella, oppia, ymmärtää, miltä rakkaus näyttää. Miltä se näyttää arjessa? Miltä se näyttää haasteiden keskellä? Miltä se näyttää kristittyjen keskellä? Miltä se näyttää eri seurakunnista tulevien kristittyjen kesken? Miltä se näyttää silloin, kun me uskotaan vähän eri tavalla, mutta kuitenkin samaan Jeesukseen?
Ja se on ollut niin mahtava juttu. Se on tuonut meidän elämässä varmaan Jeesuksen jälkeen eniten hedelmää. Sellaista terveyttä meidän perheeseen, sellaista terveyttä meidän avioliittoon ja meidän sinne työyhteisöön, lasten kesken myös. Ja kun Paavali sanoi, että rakkauden tie, vielä minä näytän teille tien, joka on verraton. Se tarkoittaa, että se on superylivoimainen tie. Se on kaikkein paras ja kaikkein väkevin tie. Se on rakkaus. Niin hän todella tiesi, mitä hän tarkoitti. Jeesus kutsuu sitä, sanoo, että rakkaus on kuninkaallinen laki. Joo. Siitä teidät tunnetaan minun opetuslapsikseni, kun teillä on keskinäinen rakkaus. Ja kun te rakastatte toisianne, se riittää. Ja nyt meillä oli sitten yksi semmoinen diakonissa, meille tulee aina opiskelijoita ja hän oli diakonissa laitokselta ja sitten hänen opettajansa tuli myös. Ja tämä on siis ihan ei-uskova opettaja. Ja sitten kun me kerrottiin siitä meidän rakkauden pedagogiikasta, niin tietysti, että hän soitti mulle seuraavana päivänä ja sanoi, että minä innostuin tästä niin paljon, että tämä tulee nyt meidän diakonissa laitoksen opetussuunnitelmaan. Minä aion lisätä näitä teidän ajatuksia tänne meidän opetussuunnitelmaan. Ja se, mikä on ollut myös ihanaa, että meillä on, sitä on tutkittu, meillä jo tehty siitä useampi tutkimustyö. Humakissa tehtiin työ, Miiro teki siitä tutkimustyön ja sitten Helsingin yliopiston kasvatustieteen laitoksella tuommoinen pro-seminaaritie tutkimustyö. Ja nyt valmistui viime viikolla semmoinen sosionomi-opiskelija sai lopputyönsä valmiiksi ja hänen se nimi on Miltä rakkaus näyttää varhaiskasvatuksessa. Niin Jeesuksen ajatukset voidaan tieteellisesti todistaa toimiviksi. Ja. Niin nyt lillutaan rakkaudessa ja täytytään rakkaudella ja tankataan rakkautta ja parannutaan hänen ansaitsemattomassa rakkaudessa. Otetaan pelkkää hyvää, hän on valkeus ja hänessä ei ole mitään pimeyttä, niin otetaan tästä oikein sellainen hoito ja hoiva ja ihana parantava hetki nyt, kun me saadaan kuulla rakkaudesta. Yeah. Annetaan Söylle aplodit. Joo. Ja hyvänä. Joo, tosi kiva olla täällä. Sano itsellesi, että hyvä, että mä oon täällä. Sano sille ystävälle, että vielä parempi, että sä oot täällä. Sano kolmelle kaverille, aivan loistava, että just sä oot täällä. Joo. Turku on mulle erityisen rakas kaupunki, koska täällä mä löysin Join ja sitten mä löysin Jeesuksen. Niin ei voi muuta kuin kiitos Turku. Todella rakas kaupunki. Ja täällä mä siis tulin uskoon. Opiskeltiin Join kanssa psykologiaa ja siinä psykologian opintojen ohessa niin opiskelin filosofiaa ja oikeastaan mä etsin totuutta, vaikka mä silloin tiennyt sitä. Mutta jos et sä tiennyt, niin filosofia ja psykologia ei anna sulle totuutta, ainakaan niihin tärkeimpiin kysymyksiin. Psykologia auttoi mua ymmärtämään itseäni, että se toi armollisuutta. Mä ymmärsin, että mä oon sellainen kuin mä oon sen takia, kun mä oon kasvanut sellaisessa perheessä, kun mä kasvoin. Ja se on sellainen kuin hän on. Ja psykologia antoi jo armollisuutta. Mutta filosofia pisti vaan päänsekaisin.
kun lopulta meidän professori, kun puhuttiin semmoinen kurssi kuin hyvyys ja pahuus, niin sitten mä tein lopulta, että mikä on hyvä ja mikä pahaa, koska hän sanoi, että niin. Ja se jäi siihen. Mutta sitten mä löysin Jeesuksen. Ja se tapahtui niin, että Ulla-Kristiina Sjöman oli saarnaamassa täällä yliopistotalolla ja onko joku kuullut hänestä tai nähnyt häntä, joo. Ja hän otti tämän ihanan Raamatun kohdan. Matteus 11:28. Tulkaa minun tyköni kaikki työtä tekeväiset ja raskautetut, niin minä annan teille levon. Ottakaa minun ikeni päällenne ja oppikaa minusta, sillä minä olen hiljainen ja nöyrä sydämeltä. Niin te löydätte levon sielullenne. Sillä minun ikeni on sovelias ja minun kuormani on keveä. Eikö se ole ihana sana? Ja mä en ollut silloin uskossa, kun mä kuuntelin häntä. Mä olin kiinnostunut kyllä, koska mä olin kokeillut kaikkea muuta. Niin mä ajattelin, että kokeillaan nyt tätä Raamattuakin. Ja menin kuuntelemaan häntä. Ja se oli ensimmäinen kerta, kun mä kuulin kenenkään puhuvan Jumalasta, joka välittää. Ja hän puhui tästä jakeesta ja sanoi, että tämä ies, jota Jeesus ottakaa päälle minun ikeeni, niin se ei ole mikään ies, niin kuin me ymmärretään. Jos sä kuulet sanan ies, niin sä varmaan ajattelit jotain taakkaa, eikö niin? Mutta miksi Jeesus sanoisi, että tulkaa minun tyköni kaikki työtä tekeväiset ja raskautetut, niin mä laitan teille lisää kuormaa. Ei kuulosta hirveän loogiselta, eikö? Vai mitä? Ja kuitenkin me kristityt monesti me kannetaan yhtä sun toista. Monesti tämä koko kristinusko ja kristittynä eläminen tulee vaan yhdeksi suorittamiseksi. Me yritetään rukoilla enemmän ja meidän pitäisi paastota enemmän ja meidän pitäisi evankelioida ja meidän pitäisi lukea Raamattua. Ja se lista on loppumaton. Kuka tunnistaa? Ja sitten on syyllisyys, kun ei ole tehnyt kaikkea sitä, mitä olisi pitänyt tehdä. Ja sitten vaikka tekeekin, niin tuntuu, että silti ei riitä. Ja hän sanoi, että tämä ies, josta Jeesus puhuu, ei ole mikään ies. Vaan se on Jeesuksen käsivarsi. Eli Jeesus kutsuu meitä luokseen. Hän haluaa siis kulkea sun ja mun rinnalla läpi tämän elämän. Wow. Ihan jotain muuta. Ja ihan jotain muuta kuin mitä mä ajattelin kristinuskosta. Hän puhui Jumalasta, joka välittää. Hän puhui Jumalasta, joka haluaa olla suhteessa muun. Ja mä lähdin sieltä kokouksesta pois ja oli kylmä talvinen päivä niin kuin tänään, vaikka pitäisi olla kevät, mutta ei ole vielä. Ja muistan, mä lähdin sieltä kokouksesta ennen rukouspalvelua, astuin ulos ja sitten mä sanoin vaan, että Jeesus, jos sä oot tuollainen, kun hän puhui, niin mä haluan oppia tuntea sut. Ja yhtäkkiä hän oli siinä. Mä aistin sen läsnäolon ihan kuin hän olisi. Mä en nähnyt mitään näillä silmillä, enkä tuntenut mitään fyysisesti, mutta se läsnäolo oli siinä. Hän oli heti siinä, kun mä vaan sanoin, että jos sä oot tollainen. Ja muistan, mä menin hänen viereen, mä koin, miten hän laittoi kätensä mun olkapäälle näin, ja sitten mä vaan rupesin itkemään. Ja mä koin, että jotain tuli tänne sisään, mitä mulla ei koskaan ollut. Semmoinen rauha, se vaan klik, loksahti tänne. Elämä. Mä oon etsinyt sitä psykologiasta, mä oon etsinyt sitä filosofiasta. Ei se löytynyt sieltä eikä täältä. Ei se löytynyt Turusta, mutta se löytyi Jeesuksesta. Halleluja. Ja siitä lähtien Jeesus on ollut mulle kaikkein rakkain. Ja tästä mä haluan tänään puhua. Koska Jeesus on ainoa, joka koskaan on sanonut, että minä olen tie, totuus ja elämä. Kaikki muut filosofiat ja uskonnot yrittää opettaa sinulle jonkinlaista tietä, jota sun tulisi kulkea. Tai viisautta tai jotain elämän oppia. Mutta Jeesus on ainoa, joka sanoo, että minä olen tie. Minä olen totuus ja minä itse olen elämä.
siitä lähtien mun ja Join kutsu on ollut juuri tämä. Auttaa ihmisiä löytämään läheinen suhde Jumalaan. Koska kristinusko ei ole uskonto, vaan se on elävä suhde elävään Jumalaan. Sano ihan, sanotaan oikeasti, kristinusko ei ole uskonto, vaan elävä suhde elävään Jumalaan. Amen! Ja siinä tämä eroaa kaikista muista, koska kaikissa muissa uskonnoissa pyritään johonkin miellyttääkseen Jumalaa. Mutta Jeesus on tehnyt kaiken, me ei voida miellyttää häntä millään tavalla muuten kuin uskomalla. Ja Jeesus on tehnyt kaiken jo. Ja hän haluaa olla elävässä suhteessa meihin. Ja se on se, mikä innostaa mua eniten, että keskellä tavallista arkea mä voin viettää aikaa kaikki valtion Jumalan kanssa. Mun ei tarvitse tuntea mitään ihmeellisiä viboja. Maan ei tarvitse järjestää eikä tarvitse salamoida. Hän on silti täällä. Hän on silti täällä nyt tänään. Se kaikki valtias Jumalalla, joka on luonut tämän kaiken ja ylläpitää kaikkea, on sinussa ja täällä meidän keskellä. Ajattelin. Ja mä sain Herralta, että me kaikki ollaan niin kuin tämä astia, joka, jos sä huomaat, on rikki. Eiks niin? Kahva puuttuu. Ja me kaikki ollaan eri tavalla rikkinäisiä. Ihan jokainen meistä. Jos sä oot uudesti syntynyt, sun henki on vapaa. Mutta sun sielu on tavalla tai toisella rikki. Me kaikki ollaan tavalla tai toisella haavoilla. Ja meillä kaikilla on sydän, joka on tosi herkkä. Me voidaan kyllä laittaa kovat naamarit päälle. Ei sitten kovista. Mutta miten kovempi kovis tuolla ulkona on, sitä rikkinäisempi sydän sen takana on. Ja me kaikki ollaan eri tavalla rikkinäisiä. Ja sitten kun me ollaan rikkinäisen, me yritetään suorittaa tätä elämää, niin kuin jos me yritän käyttää tätä, se on vähän epämukavaa, koska kun mä otan kastiketta, niin sormet menee sottaset. Ja sitten me yritän kaksin käsin ja silloin on vähän hankala käyttää, kun tässä on rikki. Ja me yritetään selvitä tässä elämässä ja me huomataan, että me ei oikein pärjätä. Mutta ensinnäkin on ihanaa huomata, että tämä on vaan astia. Ja Jumala muistutti mua tuossa kerran, kun olin seurakunnassa ylistämässä, että Janne, sä et ole lähde, vaan sä oot astia. Sain ne ajaa. Ai mä oonkin vaan astia. Joo, sä oot vaan astia. Mä oon vaan tyhjä astia. Ja tyhjä astia on ihan merkityksetön, ellei sitä täytetä jollain. Mutta kuka on se, joka täyttää? Ja sitten mä koen, että Herra haluaa tänään korjata. Ja ihan niin kuin samoin, kun tämä astia, tämä on hitsattu kiinni, niin en osaa korjata tätä. Mulla ei ole mitään pistihitsausta kotona, niin mä en vaan pysty korjaamaan tätä. Niin mä jatkan elämää rikkinäisesti. Mutta tänään viesti on, että on joku, joka voi korjata. On joku, joka voi korjata. Ja on joku, joka haluaa korjata sun sydämen. Joka haluaa eheyttää sun sielun. Sun ajatukset, sun tunnemaailma, sun tahdon. Koska se on se sielun elämä, jossa meillä on haasteita. Vai mitä? Ja sen takia me puhutaan, Raamattu puhuu sielun vihollisesta. Koska vihollinen ei pysty sun hengelle yhtään mitään. Sun henki on vapaa. Se on uudesti syntynyt ja vapaa. Sille hän ei voi enää tehdä mitään. Shambai! Mutta... Shundai! Mutta Jumala haluaa, että me ollaan kokonais... Jumala haluaa, että me ollaan ko... Mutta
Jumala ei halua vaan sitä, että sun henki on vapaa, vaan että sä oot kokonaisvaltaisesti voit hyvin. Sellainen meillä Jumala on. Että meidän sielukin olisi vapaa. Että meillä olisi rauha meidän ajatusten tason. Meillä olisi rauha meidän tunne-elämässä. Meillä olisi rauha tahdon alueella. Ja kuinka moni tietää, että siinä on työtä? Jotkut on ihan täydellisiä, mutta... Ja mä oon ollut sen verran kauan mukana kuitenkin, että mä oon nähnyt, että ikävä kyllä. Ja säkin ehkä tunnistat ja tunnet sellaisia Jumalan miehiä ja naisia, jotka on sortunut. Vaikka ne on ollut hengessä todella palavia ja vahvoja ja valtavia ihmeitä ja voitelua, niin silti kuitenkin ne lankeaa ja romahtaa johonkin. Ja se johtuu juuri siitä, että monella heillä on sielurikki ja ne ei ole koskaan saanut apua siihen. Maailman historia on niitä täynnä. Mutta tänään Jumala haluaa korjata. Hihi. Tsumpaa. Mutta mennään ihan alkuun. Onko sulla se fjärrkontrollen? Se kaukosäädin. Saanko mä sen? Ei, mä voin nyt. Siinä on meidän perhe. Ei. Joo. Joo. Noi paidat oli joululla. Mutta ihan rohkaisuksi tuossa näkyy taustalla meidän talo, niin kun me aloittiin meidän palvelutyö, niin meillä ei ollut mitään rahaa. Ja asuttiin tuommoisessa vanhassa rotiskossa, joka oli siinä kunnossa, mihin venäläiset oli jättänyt sen sodan jälkeen, Porkkalan ajan jälkeen, ja nyt se on täysin remontoitu ja ilman lainaa. Eli uskon varassa, ja me ollaan vain Soin kanssa velattomia. Ja... Halleluja. Hei Jeesus, Jeesusta kannattaa seurata. Yes. Mutta nyt mä haluan avata teille Raamattua vähän uudesta näkökulmasta. Mä haluan avata teille Raamattua rakkauden näkökulmasta. Ja se on se näkökulma, joka toimii, koska Jumala on rakkaus. Luther-elokuvassa hienosti, mä en tiedä, oletteko nähnyt sen joskus, siinä se näyttelijä, joka esittelee Lutheria, sanoi, että julistaa rohkeasti, että me näemme Jumalaa väärin, me katsomme väärillä silmälaseilla. Meidän tulisi katsoa rakkauden silmälaseilla, silloin me nähdään hänet oikein. Jos sä katsot Raamattua rakkauden silmälaseilla, niin sä näet jotain muuta. Kuin mitä sä oot ehkä aikaisemmin nähnyt. Ja silloin sä näet hänet oikein. Jos me lähdetään alusta, niin me tiedetään, että alussa kaikki oli hyvin, eikö niin? Adam ja Eeva elivät siellä paratiisissa, joka oikeasti oli paratiisi. Nimensä mukaisesti. Siellä oli ihana olla. Se oli lämmintä. Ei ollut takatalvea. Eläimet oli ystävällisiä, siellä oli ruokaa yllin kyllin. Kaikki oli hyvin. Mutta se, mikä teki siitä niin ihanan paikan, ei ollut ne ihanat virtavat vedet ja ihanat hedelmäpuut, vaan mikä? Mikä teki paratiisista oikeasti paratiisi? Kuka sanoo? Jumalan läsnäolo. Ja Jumala on rakkaus. Ja hän on ainoa, joka on. Hän on ainoa, joka on täydellinen rakkaus. Joka aina vaan rakastaa, niin kuin aurinko aina vaan paistaa. Jumala ei voi muuttua. Koska hän on sama. Ja siellä paratiisissa oli ihana olla.
koska Jumalan rakkaus oli siellä. Me voidaan vaan kuvitella Adam ja Eeva, kun ne heräsivät. Ja mitä sitä näet? Ja me ei tulla jännä elefantti. Me mennäks moikkaa sitä. Elefantti sitten töytäsee. Ja sitten ne leikkii sillä elefantilla. Ja sitten me mitä me teemme nyt tehdä? Mennään syömään jotain. Kato, toi hedelmä. Oletko huomannut tuota hedelmää? Puhuta. En ole huomannut. Wow, mennään tsekkaa. Ja siellä ihan alastomina. Jee, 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 jee. Kun pikkulapset hyppäs siellä. Ja ei mitään, ei huole häivää. Ihan. Uimavesi aina lämmintä. Ja tästä mä haluan kertoa, koska meidän koulussa kävi amerikkalainen mies, joka oli kuollut ja kävi taivaassa ja tuli takaisin. Leikkauspöydällä hänet sitten saatiin herätettyä henkiin ja hän tuli takaisin. Mutta hän kävi taivaassa. Siis oli ihanaa, hän tuli meidän kouluun ja hän seisoi siellä liidassa ja sanoi lapselle, että nyt te saatte kysyä ihan mitä tahansa taivaasta. Mä voin kertoa. Et mä en viitti aloittaa alusta, mutta te saatte kysyä. Sitten lapset, jee, jee, jee. Ja se oli niin mielettömän koskettavaa, koska mitä enemmän hän kertoi, niin mä tajusin, että hän on oikeasti käynyt taivaassa. Tämä ei ole mikään feikki juttu. Koska hän sanoi esimerkiksi, kun lapset kysyivät, että miltä Jeesus näytti. Että näit sä Jeesuksen? Joo, näin Jeesuksen. Sanoin, no miltä hän näytti? Sitten hän rupesi itkeä, sanoi, että ei sillä näillä ollut mitään merkitystä. Koska heti kun mä näin hänet, mä vaan murruin hänen jalkojensa eteen. Koska hän oli niin täynnä rakkautta, että mä en ollut koskaan kokenut sellaista. Ja mä vaan murroin siinä, sanoin. Sitten hän sanoi jotain ihan mieletöntä, että kaikki taivaassa heijastaa vain Kristuksen rakkautta. Hän on se lähde, joka kaikki taivaassa vaan heijastaa hänen rakkautta. Kaikki pienet lehdetkin, kukat, kasvit, eläimet, kaikki vaan heijastaa sitä hänen rakkauttaan. Hän on se lähde. Ja sitten ne lapset kysyivät, kun sä puhuit siis elävistä virroista, että no, oliko siellä jotain huvipuistoja? Vuoristoratoja tai jotain jännää. Ja sitä sanoi, että joo, ei, mutta siellä on paljon parempaa. Hän sanoi, no mitä? Sitä sanoi, että taivas on sellainen paikka. Sitä katsoi lapsia, että jos sä hyppäät esimerkiksi jokeen, niin se joki alkaa leikkiä sun kanssa. Koska taivassa kaikki elää. Se joki voi muuttua vaikka vuoristoradaksi, jos sä haluat. Ja se vesi on just sellainen lämpötilalta, joka sä haluat, koska kaikki taivaassa elää. Mutta se kosketti mua. Ja kun hän oli sitten lähdössä, niin me kysyttiin, että mitä sä haluat sanoa meille viimeiseksi? Mitä oli sulle tärkein juttu, minkä sä opit, kun sä kävit taivaassa? Ja hän katsoi meitä, että muistakaa, Jumala on rakkaus. Ja hänessä ei ole mitään pimeyttä. Kalat on riippuvaisia vedestä. Eikö niin? Ja jos otat kalan ja laitat sen rannalle, niin se ei muutu liskuksi. Mä oon pahalla, mutta evoluutioteoria ei toimi. Jos sä laitat rannalle, niin se ei muutu liskoksi edes miljoonassa vuodessa, vaan se kuolee jo aika nopeasti. Se vaan on niin. Kalat on luotu elämään vedessä. Kalat on riippuvaisia vedestä. Niin kuin linnut on riippuvaisia ilmasta. Jos sä laitat linnun häkkiin, niin se kärsii ja voi jopa kuolla. Ihan vaan sen takia, että se on sidottu häkkiin. Jumala on luonut kalat riippuvaisiksi vedestä. Jumala on luonut linnut riippuvaisiksi ilmasta. Mutta Jumala on luonut meidät riippuvaisiksi rakkaudesta. Ahven ei tarvitse halia. Ahven pärjää ilman. Te voitte sit siterata mua. Ahven ei tarvitse halia. Jan Serek.
Mutta me ihmiset, meidät on luotu rakkaudesta riippuvaiseksi. Ja se on vaan niin. Ja sä voit selittää jotain muuta, mutta sori. Ja nykyajan psykologiakin tunnistaa sen. Puhutaan kiintymysteoriasta. Puhutaan, että lapsi tarvitsee kaikkein eniten kiintyä vanhempiinsa. Ja se on toinen nimi vaan rakkaudelle. Lapsi tarvitsee rakkautta. Mutta jokainen meistä on luotu rakkaudesta riippuvaiseksi. Ja jos lapsi ei saa rakkautta, niin se menee enemmän tai vähemmän rikki. Ja sen takia sinä ja minä ollaan enemmän tai vähemmän rikki. Koska yksikään meidän vanhemmista ei ollut täydellinen. Enkä minäkään ole. Etkä ole muuten sinä. Ja kun me sitten katsotaan, mitä tapahtuu. Kun me katsotaan sitten, mitä tapahtui siellä paratiisissa. Niin vihollinen huijasi, eikö niin? Ja me luetaan Raamatussa, että käärme pääsi sinne paratiisiin, minne sinne ei olisi ollenkaan pitänyt päästä. Ja Miiro tuossa julisti rohkeasti, niin Miiro olisi heittänyt sen ulos, eikö niin? Yes. Hyvä Miiro. Ja jos te muistatte, niin vihollinen tuli sinne ja jos luetaan ensimmäisestä Mooseksen kirjasta 3:1, mutta käärme oli kavalin kaikista kedon eläimistä, jotka Herra Jumala oli tehnyt. Ja se sanoi vaimolle, onko Jumala todellakin sanonut, älkää syökö kaikista paratiisin puista. Ja tämä on niin tyypillistä viholliselle. Jumala oli sanonut, syökää kaikista, ihan kaikista, paitsi tästä yhdestä. Eikö niin? Kaikki muut on teille, ja syökää miten paljon tahansa, mutta yksi on vaarallinen, älkää syökö siitä. Tai kun me vanhempina sanotaan, että joo, sä voit kävellä kouluun ihan kaikkia katuja pitkin, mutta muista se yksi tieristys, joka on vaarallinen. Ja yhtäkkiä vihollinen kääntääkin, ettekö te saakaan syödä kaikista. Eli Jumala oli hyvä, mutta vihollinen käänsi sen. Ja sitten hän sanoi jakestaan ennen, ette te suinkaan kuole, vaan Jumala tietää, että sinä päivänä, jota te siitä syötte, aukenevat teidän silmänne. Ja te tulette niin kuin Jumala tietämään hyvän ja pahan. Eli toisin sanoen, jos syötte siitä, niin teistä tulee kuin Jumala. Eikö se ole surullista? Heidäthän oli luotu Jumalan kaltaiseksi. He olivat jo Jumalan kuva. Ja sitten joku tulee selittämään, jos sä syöt tästä, niin sit sus tulee Jumalan kuva. Oho! Eikö maakka? Ja sitten Eeva, okei. Meidät on jo luotu Jumalan kuviksi kaltaiseksi. Me ollaan jo. Se on jo tehty jo. Vihollinen on vaan sotkenut sua ja mua ja meidän elämää ja haavoittanut ja loukannut ja tehnyt vaikka mitä sontaa. Mutta alun perin sutkin luotiin Jumalan kuvaksi. Sä oot Jumalan kuva. Ja hänen kaltaiseksi luotu. Ihana. Luomus, jota Jumala rakastaa. Ja näin hän huijasi. Ja he joutuvat sieltä pois. Ja me aina mietitään, miltä heistä tuntui, kun heidät karkotettiin paratiisista. Mutta tässäkin on hyvä tietää, että Jumala teki sen, koska hän on hyvä. Kuinka niin? Koska siellä paratiisissa oli myös elämänpuu. Ja jos Adam ja Eeva olisivat syöneet siitä sen jälkeen, kun he lankesivat syntiin, olisivat langenneet ikuiseen elämään, ikuiseen syntiin, eikä pelastusta olisi enää ollut. Sen takia vihollisilla demoneilla ei ole pelastusta, koska ne on ikuisuusolentoja, jotka lankesivat syntiin. Mutta ihminen, Jumala halusi säästää ihmisen ja estää häntä syömästä elämänpuusta, jotta Jumala voisi pelastaa. Mutta kun he joutuivat sieltä ulos, niin minusta on hyvä kuva, kun tässä on tämä synkkyys.
niin miettikää sitä. Kaikki se rakkaus oli yhtäkkiä pois. Se Jumalan läsnäolo oli pois. Viisi niistä omenapuista ja muista, mutta se läsnäolo, se rakkaus oli pois. Ja me aina kun pysähdytään miettimään, että minkälaista se elämä oli sen jälkeen. Mutta jos me hetkessä mietitään. Tässä on aika raakoja kuvia. Mutta jos me mietitään, minkälaista se elämä oli sen jälkeen Aadamille ja Eevalle. Kun Jumala sanoikin, että orjan tappuroita ja ohdakkaita, se on kasvava sinulle, ja kedon ruohoja sinun on syötävä. Otsasi hiessä sinun pitää syömän leipäsi, kunnes tulet maaksi jälleen. Tässä on maailman ensimmäinen aviopari. Ja yhtäkkiä koko se rakkaus on poissa. Yhtäkkiä kaikki pitää tehdä itse. Ruoka pitää hankkia itse. Kumpikaan ei koskaan oppiskellut maanviljelystä. Talo pitää rakentaa, eläimet ei ole enää ystävällisiä. On pelkoa, on uhkaa, on kuoleman vaaraa, on nälkää, kylmyyttä. Ja miettikää heidän keskinäistä suhdettaan. Oliko onnellinen avioliitto? Tuskinpa. Me voidaan vaan kuvitella heidän keskinäistä kommunikaatiota. Miksi sä söit siitä puusta? Kato nyt, missä me ollaan. No miksi et sä estänyt mua? Se on sun vika, Adam. Ja sitten se jatkuu ja jatkuu ja jatkuu. Ja sitten se nälkä. Ja se rakkauden kaipuu. He ovat tottuneet siihen, että Jumala on se rakkaus. Ja nyt mun pitäisi olla se. Mun pitäisi tyydyttää sen Eevan tarpeet. Ja Eeva, Aada, mä tarvin sua, mutta mun täytyy käydä metsästämässä. Mutta et sä nyt, mä tarvin sua, mä oon tosi yksinäinen. Olisi tuttua. Onko tuttua? Mä tarvin syliä nyt, mutta en mä ehdi, mutta mä tarvin nyt senkin onneton rääpäle. Miksi sä koskaan ymmärrä, mitä mä tarvin? No itse sä et ymmärrä, mitä mä tarvin. Mulla on nälkä, no niin mullakin. Ja tällaiseen perheeseen syntyy ensimmäinen poika. Miettikää sitä. Mikä hänen nimensä oli? Mikä oli ensimmäisen pojan nimi? Kain. Yes. Luku 4. Ensimmäinen Mooses 4:1. Ja mies yhtyi vaimonsa Eevaan ja tämä tuli raskaaksi ja synnytti Kainin ja sanoi, minä olen saanut pojan Herran avulla. Nyt me ei aina mietitä sitä, mutta miettikää syntyä tällaiseen perheeseen. Kuvitella hetki. Oliko Eevalla rakkautta antaa pojalleen? Miettikää Eevan sydäntä. Varmaan täynnä syyllisyyttä, häpeää, yksinäisyyttä, pelkoa. Valtava häpeä syyllisyys. Siis saat lapsen. Se rakkaus on pois. Mitä mä tälle teen? Mä uskon, että Kain ei saanut rakkautta paljon yhtään. Ja mitä isä sitten? Täysin poissa oleva isä. Koko ajan vaan yrittää metsästää, viljellä, hoitaa. Niin kuin suurimmalla osalla suomalaisilla. Poissa oleva isä. Ja rikkinäinen äiti. Ja vanhemmat riitelee. Onko tuttu? Surullisin tuttu. Onko sitten niin ihmeellistä, että tapahtui näin? Onko sitten niin ihmeellistä, että tapahtui näin? Kain surmaa pikkuveljensä. Raamattu kertoo, että kun Aabel syntyi, niin Raamattu kertoo näin. Ja taas hän synnytti pojan, luku 4:2, veljen Kainille Aabelin. Ja Aabelista tuli lampuri, mutta Kainista peltomies.
Eli Aabelista tuli paimen ja Kainista tuli maanviljelijä. Tämä kertoo siitä, että siinä vaiheessa kun Aabel syntyi, niin pahin nälkäongelma oli hoidettu. Ensimmäiset elämät oli jo kesytetty. Oli jo peltoa, jota hoitaa ja viljellä. Oli jo eläimiä, jota paimentaa. Oli ehkä helpompi olla. Se pahin tuska, pahin kauhu, syyllisyys oli ehkä poissa. Mitä jos Aabel saikin rakkautta osakseen? Mitä jos Eeval olikin nyt aikaa antaa rakkautta lapselle? Sitä rakkautta, jota Aabel ei koskaan saanut. Kain ei koskaan saanut. Voiko olla, että sitten kun Jumala ei hyväksynyt Kainin uhria, joka ei kelvonnut, ei sen takia, että Kais oli mitään vikaa, mutta Kain olisi pitänyt tietää, ja hän muuten olisi uhrannut, että synnit voi sovittaa vain veriuhrilla. Ja Kain toi hedelmiä. Ja Aabel toi oman karitsansa, jonka hän uhrasi. Ja voiko olla, että Kain sanoi, että nyt riittää. Mun isä ei välitä musta, mun äiti ei ole koskaan välittänyt musta, nyt Jumalakaan ei välitä musta. Mä en kestä tuota pikkuveliä, kun hän saa kaiken. Ja mä en saa mitään. Ja voiko olla, että se oli vaan viimeinen niitti? Mä oon varma, että tämä koskettaa myös sun sydäntä tänään. Ja mä haluaisin avata Raamattu ihan tarkoituksella ihan toisesta näkökulmasta. Koska helposti me vaan luetaan, okei, ensin syntyi Kain, sitten syntyi Aabel ja Kain tappoi Aabel ja sitten myönnä eteenpäin. Me pysähdytään yhtään miettimään. Sitten mä ajattelin, okei, Kain oli paha ja Aabel oli hyvä. Mutta me ei koskaan pysähdytty miettimään, miksi. Pahuus on rakkauden puuttumista. Pahuus ei tullut maailmaan sen takia, että vihollinen vaan huijasi, vaan että se rakkaus katosi. Pahuus meidänkin elämässä tulee siitä, että on sitä katkeruutta ja on vihaa. Ja se katkeruus ja viha tulee sitten rakkauden puutteesta. Sun elämässä ja mun elämässä. Mutta sen takia Jeesus tuli. Sen takia Jeesus tuli. Jeesus ei tullut vaan sovittamaan mun ja sun synnit, jotta me kerran päästäisiin taivaaseen. Vaikka se on tietysti se tärkein päämäärä. Vaan hän tuli sovittamaan sen synnin, jotta sulla ja mulla olisi läheinen suhde taas Jumalaan. Hihi. Jeesus kantoi sen kaiken. Uhrasi itsensä sen kaiken edestä, jotta me päästäisiin läheisen suhteeseen. Ja tämä on niin ihana viesti, koska nyt, niin kuin mä sanoin alussa, Jumala on rakkaus, me ei olla. Ja meistä ei koskaan tule. Eikä sun pastori ole se lähde. Eikä tämä seurakunta ole se lähde. Eikä joku ulkomaalainen saarna, joka vaikka tulee kilometrien päästä, on mieletön voitelu. Ei hänkään ole se, joka voi korjata kaiken. Kenelläkään ei ole sitä rakkautta. Kenelläkään ei ole tarpeeksi voitelua. Vain yhdellä on. Vain yhdellä on. Vain Jeesuksella on. Vain taivaan isällä on. Ja vain pyhä henki voi sen tehdä. Ensimmäinen Johannes 4:8 sanoo näin. Joka ei rakasta, se ei tunne Jumalaa, sillä Jumala on rakkaus. Ajattele, mikä ihana lause. Joka ei rakasta, joka ei onnistu rehtorina tai aviomiehenä, joka ei onnistu pastorina tai pastorin vaimona, ei onnistukaan rakastamaan niin kuin pitäisi, niin se ihminen ei ole surkea.
vaan hän ei vaan tunne Jumala. Jos me tunnettaisiin Jumala sellaisena kuin hän on, ja jos hän saisi olla sen rakkauden lähde, niin ei mulla olisi mitään ongelmaa rakastaa. Koska rakkaus on se, joka saa aikaiseksi. Me rakastamme, koska hän on. Niin. Se olikin noin helppoa. Eli mä saan mennä tonne. Vaikka mä oon 55, mä saan mennä Jeesuksen syliin. Ja tarvitaan häntä just niin paljon kuin mä tarvin. Niin paljon ja niin paljon ja niin monta kertaa kuin mä vaan tarvin. Vaikka joka ikinen päivä, aika tuntikausia, mä saan lillua hänen sylissään just niin paljon. Kukaan ei voi estää mua. Ja se ei koskaan ehdy. Mä saan elää hänen rakkaudestaan. Me rakastamme, koska hän on ensin rakastanut meitä. Ja meidän rakkaus on vaan virtaus hänen rakkaudestaan. Ja niin meidät on luotu. Meidät ei ole luotu lähteeksi, vaan me ollaan vaan astioita. Ja me yritetään olla se lähde, mutta sä et onnistu ikinä. Sä oot vaan rikkinäinen astia. Mutta vain Jumalan rakkaus voi eheyttää sen astian. Ja sitten kun se on ehjä, niin se rakkaus rupeaa vuortaamaan yli. Ja muista, kun mä koin tämän ensimmäisen kerran, mä vaan murruin kotona. Mä menin sikiöasentoon ja mä vaan itkin ja itkin ja itkin, koska pyhähenki täytti mut rakkaudella. Ja parasi mun niitä omia lapsuuden haavoja. Ja sitten mä muistan, menin seurakuntaan ja se oli vähän semmoinen lakihenkinen seurakunta. Ja siellä sanottiin, että sun pitää ylistää, sun pitää saarnata, sun pitää evankelioida. Pitää. Kuinka moni on kuullut sitä? Ja sitten kun me ollaan kuultu se loppuun, niin seuraa kerran, ja sitten sun pitää. Ja mä menin kotiin ja mä itkin heräisin, että eikö mä saakkaan tarvita sun enää. Pitäis mun nyt ruveta suorittaa? Ja silloin pyhä henki sanoi mulle, Jan, se että sä tarvit mua, se on sun voimanlähde. Se että sä tarvit mua, se on sun elämän ja sun voimanlähde. Ja mä sanoin, yes, ja hyppäsin syliin. Joo, isis yli just noin. Hyvä Jarno, kiitos. Se on ihana esimerkki. Just noin. Synnys lohdutusta etsimään. Joo. Mutta tänään Jumala haluaa koskettaa sun sydäntä. Ja parantaa sun sydäntä. Ja ennen kuin me mennään rukouspalveluun, jaksatte sitten vielä vähän? Jos te ette jaksa, niin saa lähteä. Minä en pidättele ketään. Pastori ehkä pidättelee, mutta minä en. Mä haluan jakaa yhden jutun, mikä on tässä mun ensimmäisessä kirjassa. Nimittäin kun mä aloin kokea tätä rakkautta, niin mä löysin opetuslapsen. Semmoisen jännän opetuslapsen, joka väitti olevansa se, jota Jeesus rakastaa. Kuka se oli? Yksi opetuslapsi, joka sanoi, että minä olen se, jota Jeesus rakastaa. Ja mä ajattelin, että mikä ihme opetuslapsi tämä on, että... Sitten mä kysyin jotain luterilaisesta papilta, että olisi niin kuin Johannes rakkaampi kuin muut. Ja se pappi sanoi, että joo. Että Jeesuksella oli yksi opetuslapsi, joka oli rakkaampi kuin muut. Sitten mä ajattelin, että aha. Mä olin vasta uskoon tullut, mä ajattelin, että vähän outoa, mutta oho, pappi sanoi näin. Sitten mä rupesin lukea Raamattu, mä ajattelin, että ei voi pitää paikkaansa, koska Raamattu sanoi, että hän ei katso henkilöön. Aamen. Ja sitten kun mä aloin opiskelee tarkemmin Johanneksesta, niin mä löysin, ja sä voit itse tutkia. Mä en käy näitä kaikkia Raamatun kohtia läpi. Mutta me löydetään opetuslapsi, joka oli tavattoman innokas. Jos sä luet Raamatusta, niin esimerkiksi Lukas 9:49. Johannes sanoi näin, mestari, me näimme erään miehen sinun nimessäsi ajavan ulos riivaajaa, ja me kiesimme häntä, koska hän ei seuraa meidän mukanamme. Eli Johannes oli niin kuin, että hei, me nähtiin yksi, joka teki samaa työtä kuin me, mutta hän ei kuulu tähän meidän porukkaan. Me sanotaan, että et saa.
Eikö se ollut oikein Jeesus? Kato, kun hän ei ole niin kuin näitä hienoja apostoleja niin kuin me. Ja silloin Jeesus sanoi, älkää kieltäkö, sillä joka ei ole teitä vastaan, se on teidän puolueen. Eli Johannes mokaa. Sitten kun samarialainen kylä kieltäytyi ottaa Jeesusta vastaan, niin Luukas 9:54, kun hänen opetuslapsensa Jaakob ja Johannes sen näkivät, sanoivat he, Herra tahdotkin, niin sanomme, että tuli taivasta tulkoon alas ja hävittäköön heidät. Nyt hän on taas tämmöinen brain idea Jaakobin kanssa, että toi kylä ei ole suostunut ottaa Jeesusta vastaan, niin isä, Jeesus, pyydetäänkö meitä isä tuhoaa ne? Hän ajatteli varmaan, että profeetta Eliakin teki niin, niin miksi mekin voidaan tehdä niin, että jos joku ei hyväksy, että sä oot kuningas Jeesus, niin slats. Mutta se jatkuu, mutta Jeesus kääntyy ja nuhteli heitä. Eli me nähdään opetuslapsi, joka on innokas, mutta joka on ylpeä. Joka ajattelee, että hän on vähän parempi kuin muut. Joka ei ymmärrä Jumalan rakkautta. Näkee semmoisen rankaisevan, tuomitsevan Jumalan, joka me helposti nähdään vanhassa testamentissa. Mutta jos sä luet tarkkaan vanhaa testamenttia rakkauden silmäläseen, niin sä näet jotain ihan muuta. Sä näet Jumalan, joka rakasti kansansa ja oli armollinen ja kärsivällisempi kuin kukaan ikinä olisi. Sitten tämä hauska kohta. Markus 10:35. Nimittäin, kun Johannes oli mokannut kerta toisessa jälkeen, niin sitten hän ja Jaakob meni Jeesuksen luo ja sanoi näin. Opettaja, me tahtoisimme, että tekisit meille, mitä sinulta anomme. Ja hän sanoi heille, mitä tahdotte, minä teille tekisin. Niin he sanoivat hänelle, anna meidän istua toinen oikealla ja toinen vasemmalla puolella sinun kirkkaudessasi. Ja toisessa raivankulmissa kerrotaan, että he lähettivät äitinsä pyytämään. Eli me nähdään, että Johannes tajuaa, että hän mokaa koko ajan. Ja hän ajattelee, että ehkä kuitenkin mä saisin taivaassa sitten hyvän paikan. Kun mä en osaa tätä opetuslapsen hommaa nähtävästi, koska mä koko ajan mokaan, niin Jeesus, voisi se kuitenkin pitää huolen, että mä siinä taivaassa saan semmoisen hyvän paikan. Että mulla sitten tuntuu hyvälle. Ja sitten vielä nolona lähettää äitinsä pyytämään. Aikuiset miehet. Ja sitten Jeesus vastaa, te ette tiedä mitä anotte. Voitteko juoda sen maljan, jonka minä juon, tai tulla kastetuksi sillä kasteella, jolla minut kastetaan? Ja tämä on niin hyvä. Ne opetuslapset on niin hauska. Niin he sanovat hänelle, voimme. Vaikka niille on hajuukaan, mistä Jeesus puhuu. Jeesus on, voitteko ottaa sen kasteen ja juoda sen maljan, joka minä juon? Joo. Jeesus puhuu ristin kuolemastaan. Ja siitä, mitä hän joutuu kärsimään. Ja ne sanoo, joo. Vaikka niillä ei ole hajuakaan, mistä hän puhuu. Sitten Jeesus sanoi heille, sen maljan, joka minä juon, te tosi juotte. Ja sillä kastella, jolle minut kastetaan, kastetaan teidätkin. Mutta minun oikealla tai vasemmalla puolella istuminen ei ole minun annettavissani, vaan se annetaan niille, joille se on valmistettu. Eli taas meni pieleen. Taas meni pieleen. Ja sitten mä voin kuvitella Johannes ja Jaakob miettii, että mihin me ollaan nyt lupaudut, että mikä ihmeen mali. Mikä kaste. Oho, no kai me selvitään siitä. Mutta samalla he tajusivat, että me ei me siltikään saatu niitä paikkoja, mitä haluttiin. Mutta nyt me joudutaan kuitenkin juomaan joku mali. Voi pikkupoikia. Ja Jumala näytti tämän kaiken mulle. Mä olin Ranskassa. Teseen luostarissa, jossa Tuomas-messu syntyi. Oltiin siellä Join kanssa hiljaisuuden retriitillä 10 päivää. Ja se oli tosi hyvä olla, että Jan Seeläkössä oli vihdoin hiljaa. Koska sitten kun mä olin vihdoin hiljaa, niin Jumala pääsi puhumaan. Jos haluat oppia kuulemaan Jumalan äänen, niin ensimmäinen juttu, mikä sun täytyy oppia, että on hiljaa.
Revelation again. Silloin mä olin rukouksessa, se pienessä janassa kappelissa, missä piti olla hiljaa. Sillä ei saanut edes sanoa mitään. Mulla Raamattu edessä ja yhtäkkiä Pyhä Henki rohkasi mua ottamaan yhden sanankohdan esille. Ja silloin mä tajusin. Mä olin ajatellut, että Johannes oli joko ylpeä, että hän ajatteli olevansa parempi kuin muut ja siksi sanoi, että minä olen se, jota Jeesus rakastaa. Tai sitten mä ajattelin, että ehkä se pappi oli oikeassa, että hän oli rakkaampi. Mutta kumpikaan ei pidä paikkaansa. Johannes ei ollut ylpeä, koska me nähdään Raamatussa, että ei ole yhtään evankeliumia, joka korottaa Kristusta niin kuin Johanneksen evankeliumi. Ei se korota häntä. Johannesta vaan Jeesusta. Ja silloin Jumala näytti tämän, Johannes 13:23. Siellä sanotaan näin, niin kuin sä sanoit tuolla takaa. Ja eräs hänen opetuslapsistaan, se jota Jeesus rakasti, lepäsi aterioitaessa Jeesuksen syliä vasten. Viimeisellä aterialla oli yksi opetuslapsi, joka ei enää jaksanut. Oli yksi opetuslapsi, joka oli yrittänyt. Ja joutui nyt juomaan jonkun maljan, mistä hän ei tajunnut yhtään mitään. Ja menemään jonkun kasteeseen, josta hän ei tajunnut yhtään mitään. Ja hän vaan ei jaksanut enää yrittää. Ja hän oli ainoa, joka meni Jeesuksen syliin. Ja Jeesus Pyhä Henki sanoi mulle, että ei Johannes ollut rakkaampi. Ei hän ollut tärkeämpi. Mutta hän oli ainoa, joka otti mun rakkauden vastaan. Hän oli ainoa, joka otti mun rakkauden vastaan. Samana iltana, kun kaikki muut vielä sanoivat, Jeesus, me mennään sun puolesta kuolemaan Pietari etunenässä, eikö niin? Ja se ammat sanoi, että muut, joo. Ja me tiedetään, miten siinä kävi. Miksi siinä kävi niin Pietarille? Koska hän vieläkin yritti omassa voimassaan olla se suuri apostoli. Ja hän mokas. Kuinka monesti me ollaan yritetty? Nyt mä lupaan, että mä luen lisää Raamattua. Nyt mä lupaan, että mä paaston. Nyt mä lupaan. Ja sitten me kuitenkaan ei pysty. Eikä onnistu. Mutta sitten kun Jumalan rakkaus saa vallata meidät, niin mä haluan lukea. Mä haluan rukoilla, koska mä haluan viettää aikaa Jeesuksen kanssa. Mä haluan todistaa, koska ei ole mitään suurempaa kuin se nähdä, kun ihminen pelastuu. Mä haluan, että muutkin kokee tämän saman. Se tuleekin siitä rakkaudesta, se tulee, koska mä haluan. Johannes oli ainoa, joka otti sen rakkauden vastaan. Ja sai kokea sen. Ja siinä lyhyenä hetkenä, kuuntele tarkkaan, siinä lyhyenä hetkenä koko hänen persoonallisuutensa muuttui. Se hänen syvin olemuksensa muuttui. Hän ei ollut enää minä Johannes, yksi opetuslapsi, tai minä Johannes, entinen kalastaja, vaan minä olen se, jota Jeesus rakastaa. Siitä tuli hänen syvin identiteettinsä, ja että sitä minä olen. Minä olen se, jota Jeesus rakastaa. Ja niin usein me suomalaisessa kulttuurissa erityisesti, sen takia mitä me ollaan itse käyty läpi, niin me ei uskalleta tarvita. Tarvitsevuus nähdään suomalaisessa kulttuurissa heikkoutena. Varsinkin meille miehille. Rakkauden tarvitsevuus on heikkouden osoitus. Sun pitää olla vahva. Sun pitää selvitä. Ja sitten me tuhahdutetaan se. Me laitetaan se piiloon. Ja me hävetään sitä. Koska meidän pitää olla mies. Mutta siellä sisällä on kuitenkin se pieni poika. Joka kaipaa isää. Joka kaipaa sitä täydellistä rakkautta, joka ei ollut isällä eikä ollut äidillä. Ja me niin helposti ajatellaan, että jos mä rupean tarvitsemaan sitä rakkautta, niin musta tulee heikko. Se on päinvastoin. Ha! Ja mä todistan sen vielä lopuksi. Koska se on juuri päinvastoin. Jumalan valtakunnassa kaikki on päinvastoin. Täällä maailmassa me sanotaan, että mitä itsenäisempi mä oon, sitä vahvempi mä oon. Joo, mä en tarvi ketään. Ja ne, jotka sanoo, että mä en tarvi ketään, niin ne tarvitsee tosi ison yleisön, kenelle ne voi sanoa, että mä en tarvi ketään. Laitan ne autiolle ja saarelle, niin ei ne siellä sano, että mä en tarvi ketään. Vaan sitten,
koska ne esittää vaan, ne tarvitsee rakkautta, ne tarvitsee huomioon. Ne etsii huomioon. Ne etsii rakkautta. Ja sunkin sydän etsii sitä. Mutta mä sanon sulle, että niin kauan kun sun sydän etsii sitä ihmisistä, niin sä tulet pettymään. Niin kauan kun sä etsit sitä pastoreista, sä tulet pettymään. Mutta kun sä alat etsiä sitä Jeesukselta, niin sä et enää petty. Ja sen Johannes sai kokea. Se täydellinen rakkaus muutti hänet. Ja katsokaa nyt, mä todistan sen teille. Rakkaus ei tee meistä pelkureita. Täydellinen rakkaus karkoittaa pelon. Ja kun kaikki muut opetuslapset, ihan jokainen heistä, pakeni. Eikö niin? Kun Jeesus vietiin ristille, kaikki pakeni. Mutta ei yksi. Johannes 19.25. Mutta Jeesuksen ristin ääressä seisovat hänen äitinsä sisar ja Maria, Kloopaan vaimo, ja Maria Magdalena. Kun Jeesus näki äitinsä ja sen opetuslapsen, jota hän rakasti, seisovan siinä vieressä, sanoi hän äidillensä, vaimo, katso poikasi. Sitten hän sanoi opetuslapselle, katso äitisi. Ja siitä hetkestä opetuslapsi otti hänet kotiinsa. Kaikki muut pakeni. Kaikki ne, jotka oli sanonut, mä menen sun puolesta vaikka kuolemaan. Kenenkään kantti ei kestänyt, koska ne meni omassa voimassa. Mutta oli yksi, joka meni ristille samaan. Ja se oli Johannes. Koska hän ei enää pelännyt. Hän ei enää pelännyt mitään. Koska hän tiesi, että mä oon se, jota Jeesus rakastaa. Ja ihan mitä väliä, mitä noi fariseukset ajattelee tai roomalaiset. Mä en pelkää enää mitään. Mä en pelkää edes kuolemaa. Mä oon tässä. Mä katson, kun mun mestari kuolee. Ja mä oon valmis palvelemaan häntä nytkin. Koska hänen identiteettinsä oli muuttunut. Ja se, mikä koskettaa mua, että Jumalan arvojärjestys on niin erilainen kuin me. Koska me ajateltaisiin helposti, että nyt Jeesus sanoisi Johannekselle, että Pietari mokasi, hänestä ei enää mihinkään. Sä oot nyt seurakunnan uusi pastori. Sä oot nyt uusi johtaja. Näin me ajatellaan. Me. Mutta ei Jumala. Siinä ristillä Jeesus ei ajatellut seurakuntaa. Jeesus ei ajatellut suuria tekoja ja apostolien tekoja, vaan ajatteli äitiä. Ja tälle yhdelle opetuslapselle, joka vihdoin oli ymmärtänyt, mistä tässä on kyse. Hän antoi sen tärkeimmän tehtävän. Pidä huolta mun äidistä. Koska Jumalan arvomaailma on erilainen. Jumalalle meidän suhde on tärkeämpi kuin se, että mä puhun teille täällä seurakunnan edessä. Jos meidän suhde ei toimi, tämä on ihan sama, mitä mä täällä teen. Sillä ei ole mitään arvoa. Sun oma sydän ja sun lähiomaiset on kaikkein tärkeimpiä. Sen jälkeen tulee kaikki muu. Sen takia Raamattu sanoo, että vaikka mulla olisi kaikki usko, niin että mä voisin mennä yksin ja parantaa kaikki. Jos mulla ei rakkautta, se ei ole mitään. Ja vaikka mä uhrasin kaiken koko elämäni, oman perheeni ja rahani Jumalan valtakunnan vuoksi, jos mä en tee sitä rakkaudessa, se ei ole minkään arvosta. Mutta jos meillä on hyvä olla, yes. Eli kun me päästään tonne Jeesuksen syliin, uskalletaan tarvita häntä, niin sitten me voidaan antaa sen virrata. Meidän lähiomaisiin. Sen hänen rakkautensa. Kun mä olin ollut siellä sikiöasennossa tarpeeksi kauan, ei mulla ollut mitään ongelmia, sanoi Joelle, vitsi mä rakastan sun. Tai kuka tahansa tuli vastaan, vitsi sä oot mahtava. Kun se rakkaus on vaan niin kuin vuu. Mä oon vaan astia. Miro, kannus pelvitti vaan. Nyt mennään sitten rukoukseen. Mutta tänään, kuinka moni on kokenut, että Jumala on puhunut sulle?
ja koskettanut ihan sun sydäntä. Nyt Jumala haluaa, että se rakkaus saa koskettaa sutkin. Se sama rakkaus, joka muutti Johanneksen. Sama rakkaus, joka on muuttanut mut. Ja mä sanon suoraan, että tää ei ole mikään semmoinen asia, että mä oon niinku, mä koin sen kerran ja sit se oli tarpeeksi. Vaan mä tarvitsen joka päivä. Mut mä oon oppinut elää siitä käsin. Antaa hänen rakastaa mua vaan. Joka päivä. Ja sitten rakastaa muita. Mutta ennen kuin me lähdetään rukoilemaan, niin mä haluan, että sä tutkit sun omaa sydäntä. Koska sä voit laittaa silmät kiinni. Koska mä tiedän, että jokainen meistä tavalla tai eri niin kuin tavalla me ollaan rikki. Koska meidän vanhemmat ei ollut täydellisiä. Meidän avioparit ei ollut täydellisiltä, ei ole. Mutta tänään mä haluan rohkaista sua, että ennen kuin me rukoillaan, niin mä haluan sanoa, että anna anteeksi. Koska niin kauan kuin sun sydän etsii rakkautta ihmisistä, niin kauan kuin sun sydän kaipaa sitä isän tai äidin tai kaverin rakkautta, niin kauan sun sydän etsii sitä muualta ja sun sydän vain pettyy. Anteeksi anto on ainoa tie vapauteen. Sun vanhemmat ei osannut paremmin. Tai ehkä olisikin osannut, mutta se on mennyttä jo. Ja kun sä annat heille anteeksi, ja sä pääset vapaaksi. Ja sun sydän pääsee vapaaksi. Tai se voi olla aviopuolista tai kuka tahansa, josta sä niinku kaipaat sitä rakkautta, johon, niin nyt on aika päästää ne irti. Päästä ne ihmiset vaan irti. Kun mä tein tämän, että mä päästin mun isän mun kaikista mun vaatimuksista, mä päästin mun äidin kaikista mun tarpeista ja vaatimuksista, sitten vasta mä pystyin täyttämään isän rakkaudella, koska mun sydän ei kaivannut sitä enää mistään muualta, eikä etsinyt sitä mistään muualta. Sitten isä täytti mut kokonaan. Sä voit sanoa ihan mun perässä. Rakas taivaan isä. Kiitos, että sä oot rakkaus. Kiitos Jeesus, että sä kannoit kaikki mun synnit. Kaikki mun vanhempien synnit. Sä oot antanut kaikille anteeksi. Myös mulle. Tänään mä haluan vapauttaa mun isän ja äidin. Kaikista mun vaatimuksista. Kaikista mun tarpeista. Isä, mä päästän sut. Ja mä annan sulle anteeksi. Sä et riittänyt. Mutta mä päästän sut vapaaksi. Ja äiti, mä haluan päästä sut myös kokonaan vapaaksi. Mä annan sulle myös anteeksi ihan kokonaan. Päästä sut Herralle. Oon vapaa. Kaikista mun tarpeista ja vaatimuksista. Ja taivaan isä, mä annan anteeksi myös kaikille muille, jotka on loukannut. Jotka ei ole pystynyt osoittamaan rakkautta. Ja mä annan anteeksi itselleni, että mäkään en pysty. Isä, kiitos, että sä oot rakkaus. Ja rakkaus on vuodatettu meidän sydämiin Pyhän Hengen kautta. Täytä mut sun rakkaudella. Just nyt.
Nyt hän tulee. Hän tulee. Mä näen vaan, mitä hän tulee ja täyttää sun sydämen. Ja sä voit itse vaan kuvitella. Käytä sun omaa mielikuvitusta ja mene vaan Jeesuksen syliin. Tee niin kuin Johannes teki. Ja vaikka sä et näe häntä, niin se on ihanaa, että hän ei ole täällä fyysisesti. Koska jos hän olisi fyysisesti, niin vain yksi meistä mahtuisi syliin. Mutta nyt hän on sun vieressä Pyhän Henkensä kautta. Me jokainen voidaan mennä hänen syliinsä. Ihan vapaasti. Joten mene. Mene, ja jos sä tarvit rukoustukea, sä haluat vaan kokea. Niin me rukoillaan tosi mielellään sun puolesta. Voit tulla tänne eteen. Mä palvelen sua, tai me palvellaan Join kanssa sua tosi mielellään. Sydämen. Jokaisen janoavan sydämen. Jokainen saa vaan täyttyä tänään sun rakkaudella ja vapautua ja eheytyä. Mä julistan terveyttä ja vapautta jokaisen sieluun. Mä julistan terveyttä ja vapautta ihan jokaisen sieluun. Että jokainen saa kokea, että minä olen se, jota Jeesus rakastaa. Minä olen se, jota Jeesus rakastaa. Moni muistaa, kun Jeesus kävi kasteella, mitä isä sanoi. Joo, kaikki muistaa tämän. Tämä on minun rakas pojani, joka minä olen. Mutta tiesittekö te, se lukee vain yhdessä evankeliumissa noin. Kahdessa muussa lukee jotain muuta. Vain yhdessä evankeliumissa lukee, tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mielistynyt. Mutta Markus ja Luukas kirjoittaa muuta. Markuksen ja Luukan evankeliumissa sanotaan, ja taivaan isä sanoo, että sinä olet minun rakas poikani, johon minä olen mielistynyt. Jos Jeesuksen tarvitsi kuulla sen, että hän oli rakas ennen kuin hän oli tehnyt yhtään mitään. Että hän oli rakas vaan sen takia, että hän oli Jeesus. Kuinka paljon enemmän sinä ja minä tarvitaan kuulla sen? Ja miettikää, Jeesus, isä sanoi Jeesukselle, että Jeesus ei ollut tehnyt mitään ihmettä. Ei pidänyt yhtään saarnaa, ei mitään. Ja isä sanoi, että sä oot mun rakas poikani. Mä rakastan sun, mä oon mielistynyt sun, mä tykkään susta. Yes! Sen pitäisi olla sun ja mun peruslähtökohta. Kaikelle. Joten tänään sä saat sanoa sen rohkeasti mun perässä. Sanoit, että minä olen se, jota Jeesus rakastaa. Minä olen isän rakas. Ja hän on mielistynyt minuun. Lälläslää! Sano vielä kerran, minä olen se, jota Jeesus rakastaa. Ja se, jota isä rakastaa. Ja hän on mielistynyt minuun. Lälläslää! Ihan sama, mitä muut ajattelee. Mä oon rakas. Mä oon ihana. Mä oon mahtava. Yes! Annetaan applaudia. Halleluja! Ja sitten siellä netin äärellä teille näkyy sitten tiedot siellä. Meillä on tosiaan rahankeräyslupa. Ja tämä on tämmöinen
keräyslupa, joka on 11.6. asti voimassa, ja siinä on ensisijainen keräyskohde seurakunnan media- ja diakoniatyö. Eli ketä olette siellä vastaanottimien äärellä, pääsette osallistumaan tällä hienolla tavalla, että jos sä oot tullut siunatuksi, niin kuin me tiedetään, että tuhansia ja tuhansia ihmisiä on tavoitettu erilaisten tapahtumien kautta, näiden kokousten kautta. Vaikka meitä on tietty X määrä paikan päällä, niin sitten vastaanottimien äärellä liveä seuraa useita ihmisiä ja myöhemmin monet tulevat siunatuksi. Niin sä voit siunata meitä ja tätä työtä, mitä me tehdään ja antaa varoistasi Jumalan valtakunnan työhön. Kiitos Isä Jeesuksen nimessä, että me saadaan antaa tämä lahja sinulle, jokainen meistä. Me kunnioitetaan sua, Isä, ja me luotetaan sun huolenpitoon, että sä olet hyvä Isä, ja sä et vaadi keneltäkään enempää kuin mitä sä olet meille antanut. Kiitos Herra, että me saadaan iloita, olla vapaita, löytää sun lepo ja rauha kaikissa asioissa. Kiitos Isä. Kiitos Isä Jeesuksen nimessä.